Kiitos kutsusta puhumaan. Me kerrotaan tänään Leenan kanssa nimenomaan Tampereen TAUSin harvinaissairauksien yksikön toiminnasta, mikä on kummankin hoitajan Leenan osuus ja mikä on minun osuus ja toisaalta mitä muuta mun toimenkuvaan kuuluu, koska se auttaa ymmärtämään sitä, mitä täällä meillä TAUSissa tapahtuu. Jonkun verran tietysti ehkä tässä tulee sivuttua myöskin harvinaissairauksien yksiköiden toimintaa Suomessa, mutta kuitenkin valtaosin puhutaan vaan tästä meidän omasta toiminnasta tai yleensä tähän liittyvistä asioista. Taas tätä paljon näytetään, mutta koska me emme voi tietää, että osa kuulijoista voi hyvinkin olla, ettei tunne asioita, niin muistutuksena nämä yleiset periaatteet harvinaissairauksista, että Euroopan harvinaissairauksien yhdistys arvioi, että harvinaisia sairauksia on vähintään 6 000, toisissa arvioissa puhutaan yli 8 000, ja onpa jossain kuullut jopa yli 10 000 maininnan, mutta kukaan ei ihan tarkkaan tästä pysty sanomaan, että paljonko niitä on, mutta paljon niitä on ja niitä löydetään lisää. Eletään genetiikan kehittymisen aikakautta ja niin kuin sen puoleen me ymmärretään enemmän ja enemmän harvinaisista asioista. Hoito, semmoinen täsmähoito tai suoraan sairauteen kohdistuva hoito on kuitenkin hyvin harvaan sairauteen, että anteeksi Pasi, mä keskeytän, mutta laitatko näytön jaon päälle? Me ei nähdä sitä esitystä. Hyvä, kun sanoit. Joo, hyvä. Kiitos. Tuosta. Noin. Sitten vielä uudestaan esitys päälle. Näkyykö nyt? Täältä näyttää, että jako on päällä, mutta näkyykö se teille? Näkyy. Hyvin näkyy. Noniin. Jatka vaan. Tuossa vielä otsikkodia, jossa näkyy TAUSin sisäänkäynti. Se varmaan voi olla monelle tuttukin, jos on viime aikoina täällä asioinut. Mutta siis uudestaan tämä, puhuin näistä harvinaissairauksien yleisyydestä ja sitten tästä, että kuitenkin varsin harvaan harvinaissairauteen tästä tuhansien joukosta, vaan joihinkin satoihin on hoito ja niille kehitetään kyllä nykyään aktiivisesti, mutta valtaosaan ei semmoista täsmähoitoa ole tulossa vielä varmaan pitkään aikaan. Ja se on yksi tietysti asia, että joissain lääketieteellisissä julkaisuissakin puhutaan diagnostiikasta, että pitäisi erityisesti kohdentaa diagnostiikka hoidettaviin sairauksiin, mutta se aika monesti ei ole ennalta arvattavissa, kun lähdetään diagnostiikkaa tekemään. Nykytiedon mukaan harvinaisista sairauksista 4/5 on geneettisiä. Saa nähdä, kun genetiikka etenee ja ymmärretään enemmän, niin voihan se osoittautua olevan enemmän, mutta tämän hetken tieto on tämä. Monessa sairaudessa sama geenivika tai aineenvaihdunnan vika tai immunologinen vika vaikuttaa useaan elinjärjestelmään. Puhutaan sitten neurologisista aivoihin kohdentuvasta tai ääreishermostoon tai verenkiertoelimistöön, sydämeen tai verisuoniin, maksaan, munuaisiin, pernaan, suolistoon, silmiin, kuuloon tai muuten, niin nämä vaihtelevat valtavasti eri harvinaissairauksissa. Ja tietenkin meillä on hyvinkin yksinkertaisia harvinaisia asioita, jokin rakenteellinen synnynnäinen puutos, joku sormen puuttuminen, ylimääräinen sormi tai varvas, joka ei niin kuin valtavasti vaikuta ihmisen elämään, vaikka se olisikin harvinainen. Ja sitten taas toisaalta osa harvinaisista johtaa jo sikiökaudella ennen kuin syntyykään, niin keskenmenoon ja menehtymiseen, tai sitten jo nopeasti syntymän jälkeen. Eli tämä niin kuin näin monessa sairaudessa valtava skaala siitä, mitä nämä aiheuttaa kenellekin. Osa lääkkeistä on erityisen kalliita, sillä osalla potilaita, joita pystytään hoitamaan,
toisaalta osa on hyvinkin halpoja, että ei tämä niin kuin, ei harvinaislääke tarkoita aina sitä, että se on valtavan kallista, mutta kalleimmat hoidot voi olla esimerkiksi 1 000 000 euroa vuodessa, joka tietenkin koettelee, sit, jos semmoisia paljon jouduttaisiin määräämään, niin meidän terveydenhuollon rahoituksen kestävyyttä. Kaiken kaikkiaan toistaiseksi tehdyn Helsingissä ja Oulussa tehdyn tutkimuksen mukaan näyttäisi, että nykytieto, joka ei kohdennu kylläkään vielä ihan täydellisesti, niin näyttäisi, että se 6% väestöstä, jolla on harvinaissairauksia, käyttää erikoissairaanhoidon kuluista lähes viidenneksen. Se oli 18-19% näissä kahdessa eri selvityksessä, mikä on aika merkittävä määrä. Ja tämäkin kertoo osittain siitä, että vaikka yksittäinen harvinaissairaus on harvinainen, niin joukkona ne on itse asiassa varsin yleisiä ja merkittävä niin kuin, taloudellinen asia. Ja saati sitten muu toiminta, mikä liittyy terveyskeskuksiin, kuntoutukseen, sosiaalitukiin ja ynnä muuhun, joka liittyy niin kuin, terveydenhuollon liitännäistoimintoihin, niin sitä ei ole edes arvioitu. Tämä kauanko harvinaissairauden diagnosoiminen kestää, niin sekin riippuu hirveästi sairaudesta, onko se niin kuin selkeästi näkyvissä heti, onko selkeä löydös vai joudutaanko me hakemaan sitä oireiden taustalta löydöstä kauankin ennen kuin löydetään mitään konkreettista käsiin tuntuvaa, koska niin kuin me ihmiset, me kaikki olemme tavallaan oireilijoita, meillä on sitä sun tätä oiretta, mutta että kyllä sairauden diagnoosi varsinaisesti vaatii lähes 100% myös löydöksiä. On se sitten kuvantamista, että elimessä näkyy poikkeava signaali, jotain puuttuu, jotain on liikaa, tai laboratoriokokeissa selkeä diagnostinen muutos esimerkiksi, niin se kestää välillä pitkään, keskimäärin se on usean vuoden viive, kun puhutaan harvinaista sairaudesta, osahan kehittyy hitaasti ja niitä oireita ja löydöksiä rupeaa tulemaan vasta vähitellen, eikä ne voi olla, että alkuvaiheessa ei se on vasta oireita ja löydös ei ole tehtävissä ennen kuin vähän pidemmän ajan päästä. Ja sitten tietysti osa diagnostista keinoista, genetiikka on kehittynyt tässä ihmisten elinaikana ja voi olla, että kun on nykyisin 80-vuotias ihminen, niin sen lapsuudessa, nuoruudessa tai edes nuoressa aikuisuudessa ei ole ollut mahdollista edes diagnosoida, niin kyllä me diagnosoidaan niin sanottuja lastentauteja vasta niin kuin tuolla myöhäisessä vanhuudessakin. Ei sekään ole mahdotonta. Mutta niin kuin tietenkin merkittävät vaikeat sairaudet tyypillisemmin löytyy lapsena ja nuorena, mutta ei niitä voi poissulkea kokonaan, etteikö niitä löytyisi aikuisiässä sitten. No, harvinainen sairaus on harvinaisempi kuin 5/10 000 väestössä tai 1/2 000, jotenka suunnilleen nykyväestömäärän mukaan sitä samaa sairautta sairastavia pitää olla vähemmän kuin 2750, niin puhutaan harvinaisesta sairaudesta, joka ei ole itse asiassa kovinkaan harvinainen, kun ajatellaan, minkä ongelmien kanssa me yliopistosairaaloissa tehdään paljon työtä, niin moni harvinainen sairaus on tavallaan meille rutiinia. Sen sijaan ongelmat diagnostiikan ja seurantojen, hoitojen, asiantuntijoiden suhteen vaikeutuu. Mitä harvinaisempaa mennään? Ultraharvinaiselle sairaudelle ei ole selkeää diagnostista niin kuin, tai harvinaisuus määritelmää missään, mutta tuommoinen 1/50 000, 1/100 000 asukasta tai vähemmän, eli jos Suomessa on samaa sairautta sairastavia noin alle 100 tai alle 50, niin puhutaan sitten jo merkittävistä ongelmista niin kuin, osaamisen suhteen, ja se on täysin ymmärrettävää. Jos ajatellaan, että meillä on Suomessa varmaan nykyään noin 30 000 lääkäriä, ja jos samaa sairautta sairastavia on vaikka 5 Suomessa, niin aika harva siitä 30 000 lääkärin joukosta ymmärtää niiden 5 potilaan päälle. Mutta toisaalta meidän hoidon porrastushan
perustuukin siihen, että asioita lähetetään eteenpäin ja pyritään näillä järkevillä hoitoketjuilla pääsemään asioissa eteenpäin. Tämä ei ole vain Suomessa, tämä on kaikkialla maailmassa yhtä haastavaa ja niin kuin teettää töitä monesti tämä harvinaisuus. Ja toi tuli puhuttuakin, että noin 6% väestöstä. No, Taussin harvinaisyksikkö me virallisesti aloitettiin tammikuun alusta 2017. Minä ja Leena aluksi, mä olin vain 2 päivää viikosta tässä ja nykyään mä olen 3 päivää viikosta. Ja täytyy ensimmäisenä etenkin, kun tuossa äsken kyselyssä oli, että puolet ei ole ennen vastaajista kuulu harvinaissairauksien yksiköstä, niin harvinaissairauksien yksikkö ei ota vastaan potilaita. Me emme tapaa tässä yksikössä yhtään potilasta. Me organisoimme asioita, me otamme vastaan lähetteitä, kun monesti on kyseessä tapaus, jota on tutkittu jo paljon, mutta diagnoosiin ei ole päästy. Niin sitten me lähetteen perusteella aiempien erikoislääkäreiden selvitysten tekemien konetutkimusten perusteella, aiemmin kertyneen tiedon perusteella asiantuntijat keskustelee, mitä olisi vielä tehtävissä. Ja niiltä, sitten me teemme suunnitelman ja sitten sovitaan, millä erikoisaloilla näillä hoitoyksiköillä asia menee eteenpäin. Se on meillä aika merkittävä osa meidän työstä. Ja niiltä, muuten mä kohta puhun lisää, että mitä tämä meidän organisointityö tarkoittaa. Toi 40% 2 päivää viikossa minulla on sitten taas kliinistä työtä potilaiden kanssa. Ja se on sitten täysin eri asia kuin tämä harvinaissairauksien toiminta. Tosin minun vastaanottotoiminnasta noin puolet keskittyy aikuispotilailla perinnöllisiin aineenvaihduntasairauksiin ja toisaalta sitten yleiseen sekundaariseen verenpainetautiin mun erikoisalan endokrinologian pohjalta tuohon primaarin aldosteronismiin, johon myöskin tulen tässä kohta uudestaan toisissa dioissa. Eli mun potilasvastaanotto ei ole kaikkia harvinaissairauksia, vaan hyvin kapea osuus harvinaisista sairauksista voi päästä minun vastaanotolle, joka niin kuin liittyy näihin aineenvaihduntasairauksiin. Muissa harvinaissairauksissa meillä on erilaisia muita harvinaissairauksien vastaanottoja neurologian osalta, lihassairauksista ja immunologisista sairauksista ynnä muista, jossa eri lääkärit hoitaa niitä asioita. Ja jos ajatellaan, että ymmärrätte varmaan, että kukaan lääkäri ei voi osata kaikkia lääketieteen aloja. Se ei vaan yksinkertaisesti ole mahdollista. Mikä tekee mahdottomaksi sen, että me voitaisiin harvinaisyksikössä tavata potilaita, että joku yksittäinen lääkäri ymmärtäisi kaikkien asioiden? No sitten Leenan työtä. Haluatko sä sanoa muutaman sanan sun työn niin kuin suuntaviivoista vai katsotaanko niitä tuossa? Katsotaan, musta kyllä tulee. Tässä tulee toisessa diassa vähän enemmän sitten. Mutta Leena työskentelee tässä meidän yksikössä 100-prosenttisesti ja työnkuva on hyvin moninainen. Me käytännössä hallinnollisesti toimitaan sisätautien vastuualueella ja meille on oma sivusto. Katsotaan tuossa lopuksi, mitä tämä aikataulu näyttää, niin että mennäänkö vaikka katsomaan sitä. Mutta te löydätte, jos menette www.pshp.fi tai www.taus.fi, niin sieltä löytyy yksiköiden listasta löytyy harvinaissairauksien sivusto, josta löytyy muun muassa yhteystiedot. Ja jos teillä on tarvetta olla meihin yhteydessä, niin ensisijaisesti suosittelen olemaan Leenaan yhteydessä, koska minun työpäivät on niin kiireisiä, että jos se tulee väärään kohtaan vaikka puhelu minulle, niin mä en pysty sitten taas mitään järkevää sanomaan, kun mä en kerkeä perehtymään asiaan ja se ei oikein auta teitä, että meidän on pakko vähän toimia tällä lailla. No niin, meidän tehtävistä. Äsken jo aloitin tätä, että harvinaissairauksien diagnostiikkaan erityisesti osallistutaan. Valtaosa silti harvinaissairauksien diagnostiikassa tapahtuu eri erikoisaloilla. Jos ihmisellä on sydänsairaus eikä mitään muuta sairautta, niin kyllä sydänlääkärit, kardiologit tekee sen diagnoosin, eikä meillä ole mitään tekoa siinä asiassa välttämättä.
Samoin neurologi diagnosoi omia asioitaan ja munuaissairaudet diagnosoidaan sillä puolella. Mutta sitten tietysti kun rupeaa olemaan yhtä aikaa, samalla ihmisellä on vaikka sydänsairaus, neurologinen sairaus, silmäsairaus ja jotain muuta vielä, niin monesti käy niin, että voi olla, että se yhteinen nimittäjä jääkin löytymättä ja silloin meistä voi olla hyötyä ja näistä meidän monialaisista yhteisistunnoista. Vähän samalla tavalla, kun meille tulee lähete, joskus ne on diagnostisia haasteita, toisinaan taas sit meillä on jo diagnoosi, geneettinen diagnoosi, ja se sairaus vaan on niin monimutkainen ja hajautuu niin monelle erikoisalalle, että meillä on joskus syytä järjestää tämmöinen haastavan hoidon ja seurannan monialainen palaveri, että miten me sovitaan, kuka tekee mitäkin, ja etenkin jos se sairaus tai sen aiheuttamat ongelmat ei oikein asetu minkään erikoisalan alueelle, niin se vaatii sitten uutta sopimista, että missä tämä asia pitäisi sitten seurata. Toisinaan tämä ongelma tulee siinä, kun potilas siirtyy lastentaudeilta aikuisseurantaan, niin silloin esimerkiksi me on järjestetty jotain näitä palavereita. No sitten toinen oleellinen asia on, että me pidetään hyvin paljon yhteyttä muihin harvinaissairauksien yksiköihin ja toisten yliopistosairaaloiden, viiden yliopistosairaalan harvinaissairauksien yksikön kesken. Me tehdään lausuntoja, me kokoustetaan, on aiemmin pidetty kokouksia sosiaali- ja terveysministeriössä, nykyään terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa, Kelan kanssa, toisaalta harvinaissairauksien kattojärjestöjen kanssa. Erityisesti me ei pystytä jokaisen järjestön kanssa oikein tekemään yhteistyötä. Se on liian valtava paketti, kun meidän tämä resurssi on joka tapauksessa hyvin rajoittunutta. Ja tässä esityksen aikana tulette huomaamaan, että kun tätä tekemistä on aivan loputtomasti. Meidän tämänhetkinen, niin kuin tänäkin päivänä, me on viiden harvinaisyksikön välein on sähköposti kulkenut jo kovaa vauhtia, sinkoillut edestakaisin. Meillä on meneillään lausunnon tekeminen sitä varten, että me saataisiin meidän aiemmin STM:ssä tekemän harvinaissairauksien kansallisen suunnitelman perusteella Suomeen kansallinen koordinoiva yksikkö, ja me tehdään siitä juuri lausuntoa tuonne ministeriöön, että se rahoitus tulisi turvata, kun sitä rahoitusta ei oikein meinata saada. Toinen ajankohtainen, mitä me THL:n kanssa on pyritty puuhaamaan, on harvinaisten sairauksien orfakoodien käyttöönotto terveydenhuollossa. Meillähän esimerkiksi kenen tahansa teidän, jos teillä on joku harvinainen sairaus tai tavallinen sairauskin, niin diagnoosikoodit menee tämmöisen ICD-10 koodiston perusteella, vaikka I10 on verenpainetauti, yleinen diagnoosi. Sitten harvinaisissa sairauksissa monesti on niin, että ne tässä ICD-10 koodistossa ei tule tarkasti luokitelluiksi, että esimerkiksi mukopolysakkaridoosisairauksissa niin diagnoosikoodin muu mukopolysakkaridoosi alle menee ainakin 10 eri sairautta, mutta tämä orfakoodisto kohdentaisi sen diagnoosin tarkemmin kuhunkin eri mukopolysakkaridoosiin tai muihin tämmöisiin vastaaviin niin kuin ultraharvinaisiin sairauksiin, joille ei ole ICD:ssä omaa koodia. Tätä on yritetty viedä eteenpäin jo pitkään ja katsotaan, missä vaiheessa saadaan menestystä sitten sen käyttöönotossa. Siinä on myöskin terveydenhuollon ammattilaisten opettaminen siihen ja niiden käyttöön, niin se tulee vielä kestämään pitkään, kunhan me nyt ensin saadaan se edes mahdolliseksi. Yksi asia on ollut, että me aloitettiin Suomessa ensimmäisenä harvinaisyksiköistä asiakasraatitoiminta, jossa meillä on 10-11 jäsentä eri sairausryhmistä Pirkanmaan alueelta. Ja kokoonnutaan ainakin puolivuosittain ja pohditaan, mitä asioita me voitaisiin kehittää tai pohtia niin kuin yhteisiä asioita eteenpäin täällä TAUSin piirissä, miten asioita pitäisi hoitaa, käytäntöä ynnä muuta. Ja
Toisaalta me on järjestetty joitain koulutuksia sekä potilaille että asiantuntijoille. Nyt toki tässä tänä vuonna siihen tuli toppi ja tämä korona on sotkenut meidän koulutussuunnitelmat, niin kuin monessa muussakin asiassa on koulutukset mennyt nyt niiden järjestäminen pieleen. Myös erikoislääkäriyhdistyksillä on ollut haasteita saada koulutuksia pyörimään ja maailmanlaajuisesti se on aika haaste, joten tätä pyritään sitten jatkossa varmaan etänä tai toivotaan, että koronasta jonain päivänä saadaan joku järkevä linja, miten päästään eteenpäin. No sitten tämä potilaiden neuvonta, ja tämä on, niin kuin mä aiemmin tosiaan viittasin, se on pääasiassa Leenan toimenkuvaa. Leenaan kannattaa olla ensisijaisesti yhteydessä. Leena osaa paljon neuvoa jo suoraan asioita tai osaa sitten kyllä kysyä erinomaisesti eteenpäin. Haluatko sinä sanoa tästä asiasta jotakin terveisiä? Oikeastaan sitä, että aina kannattaa soittaa ja tosiaan olla yhteyksissä ja kysellä. Ja se, että jotta me pystytään sitä asiaa viemään sit kunnolla eteenpäin, niin me tarvitaan se lähete. Eli tästä mä en voi kumminkaan sitä asiaa niin kuin viedä, enkä mennä teidän potilastietojärjestelmää sitä katsomaan teidän tietoja, vaan ihan yleisellä tasolla pystyn puhelimessa vaan juttelemaan. Et lähetteen kautta sit pystytään viemään tarkemmin asioita eteenpäin. Tämä liittyy jo nyt vastikään tulleeseen ongelmaan siitä, että tämä vastaamon tietovuoto, ja jos meille joku soittaa, niin meillähän ei ole mitään konstia varmistaa, kenestä silloin on kyse, eikä sen perusteella voi mennä kenenkään henkilökohtaisiin sairauskertomustietoihin. Ja tämä on niin kuin, siksi se lähete on välttämättömyys, että me voidaan mitään asiaa viedä niin kuin kunnolla eteenpäin. No sitten hoito- ja palvelupolut, niiden selkeyttäminen ja selkeyttämisen tukeminen, nämähän on myös nämä hoito- ja palvelupolut, niin nämä tapahtuu eri erikoisaloilla. Ne ei tapahdu, tietenkin meillä on se lähdekäytäntö, mitä me noudatetaan tässä, mutta että, anteeksi, kotona soi hälytys. Nevalainen. Siellä on hälytys päällä. Joo, siellä on meidän remonttimies mennyt justiinsa, suljetaan se. Kiitos, ota vaan, mä oon luentoa pitämässä justiinsa. Ossi. Hyvä, kiitos, hei. No niin. Tämä on semmoinen haastava asia, johonka valtavan työmäärän vuoksi ei ole kauheasti päästy tätä viemään eteenpäin, mutta yhtenä meidän tavoitteena se on koko ajan ollut. No sitten meidän yksi oleellinen valtava mun työmäärää ja Leenankin kuormittava on tutkimus, tiedetutkimus, lääketieteellinen tutkimus, koska lääketiedettä ei ole olemassa ilman tutkimuksen tekemistä ja mitä kaikki faktat perustuvat tieteeseen ja muuten me ollaan mutupohjalla ja silloin me ollaan heikoilla jäillä. Ja me itse tehdään tutkimusta, me ohjataan potilaita, pyritään ohjaamaan soveliaassa tilanteessa potilaita tiedetutkimuksiin, tiedetutkimusryhmille, jos se on niin kuin järkevän työmäärän takana, mutta me on tätä jonkun verran tehty. Ja nyt sitten näistä omista tiedetutkimuksista, koska se, että harvinaistutkimusta tehdään aika vähän ja sen rahoituksen saaminen on vaikeaa, siihen kohdentuvia rahoituksia ei juurikaan ole ja jos ei ole rahaa, niin tutkimusta ei voi tehdä. Suppean erikoisalani aineenvaihduntasairauksien pohjalta minulla on mielenkiinto tietysti suunnata sinne, koska etenkään aikuispuolella Suomessa aineenvaihduntasairauksien niihin suuntautuminen on äärimmäisen vähäistä tai olematonta.
Ja yksi sairaus, johon me on kohdennettu, on seuduksanttoma elastikum, johon mulla on väitöskirjatutkija, nuori kollega tekemässä sitä. Siitä on tehty rekisteriselvitystä ja on tulossa kaikkien potilaiden sairauteen kohdentuva tutkimus ja myös lääkekehitykseen on lähdetty mukaan tämän korvaushoidon selvittämiseen. Ja sitten meillä on yksi vielä perinnöllisyys lääkäriksi erikoistuva kollega, nuori kollega, joka tekee yhtä osuutta siitä lisääntymisterveydestä. Toisaalta toisessa väitöskirjaprojektissa nuori kollega tekee toisesta aineenvaihdunnan sairaudesta väitöskirjaansa tyypin 1 tyrosinemiasta, josta on pari julkaisua tehty yhdessä. Ja sitten meillä on useita erilaisia tapauksia, jotka on selvittelyssä, jotka ei ole vielä edennyt julkaisuasteelle, niin on aivojen välittäjäainehäiriöistä. Ja näitä selvitellään vasta ja katsotaan, päästäänkö jonain päivänä, kuinka monta vuotta meneekään ennen kuin päästään julkaisemaan mitään, mutta haastavia asioita, mutta tulevat klinikan ja oman työn kautta, niin kun nähdään, että kliinisessä työssä on haasteita, niin niitä viedään sitten tieteen tasolle, kun kysymyksiä tai vastauksia ei ole kysymyksiin välillä. Toisaalta meillä on meidän yksikön organisoimana, me selvitetään uutta tämmöistä verisolutautia, tämmöistä makrofaagiaktivaatiosyndroomaa tai histiosytoosia, josta mahdollisesti käynnistyy väitöskirjatutkija myös nuoren kollegan toimesta. Ja vaikka tämä on varsinaisesti veritauteihin liittyvä, niin me on pyritty organisoimaan, koska tämä vaatii niin monialaista yhteistyötä ja niin paljon veritutkijoita, niin tämmöistä me pyöritetään. Ja sitten tietysti minulle kuuluu tämä oman erikoisalan endokrinologian kautta myös sen alan tutkimus, primaarin aldosteronismin kautta. Se on liian vähän tunnistettu, että se on meillä tutkittujen potilaiden perusteella lähes harvinaissairaus, vaikka se on hyvinkin yleinen sairaus ja sitä vaan ei löydetä Suomessa vielä tarpeeksi. Ja näiden ongelmien takia siihen on kohdennettu tutkimusta. Ja nämä tutkimukset on monella tasolla, kansallisesti, sekä sairaalan tasolla, eri sairaaloiden välillä, yliopistosairaaloiden välillä, yliopistosairaaloiden ja tutkimusryhmien välillä ja myös kansainvälisiä useampia projekteja meillä on tähän tiedetutkimukseen liittyen. Tässä on muun muassa siitä pseudoksanttoma elastikumista, joka tekee tyypillisiä ihomuutoksia. Se tekee silmänpohjamuutoksia, aiheuttaa vähitellen iän myötä liian varhaisen sokeutumisen ja se tekee verisuonisairautta, tukkivaa valtimosairautta ja siten erityisesti jalkoihin oireita. Meillä on 2 julkaisua tästä tullut ja meillä on, mä väittäisin, että ainakin 4-5 julkaisua on niin kuin tulollaan niitä tähän ensimmäiseen väitöskirjaprojektiin ja saa nähdä, että lähteekö sitten jossain vaiheessa toinenkin väitöskirjaprojektista käyntiin. Niin, tätä sairautta, tämä on ultraharvinainen. Suomesta on kaiken kaikkiaan löytynyt noin 20 potilasta. Eli puhutaan nimenomaan siitä ryhmästä, joiden taudin kohdalla on suuria haasteita tunnistamisessa. Ja tähän ei ole toistaiseksi hoitoa, joten mä olen liittynyt mukaan kansainväliseen tutkimusporukkaan, ollut käynnistämässä itse sitä, jolla me kehitetään lääkitystä tähän. Tähän on useampikin aiemmin lääkefirma, on tästä jollain tasolla kiinnostuneita, mutta tämän meidän tutkijaryhmän aktiviteetin perusteella Yhdysvaltoihin on perustettu uusi yritys tämän alkuvaiheen lääkekehityksen tutkimuksen ympärille. Muun muassa toissa ja eilen iltana on ilta 8:30 välillä pitänyt pitkiä palavereita tästä näin, eli tämä tutkimus ja oma työ venyy välillä pitkälle iltaan, ja päivät on tosi pitkiä. Toinen oli tämä tyrosinemia, josta me on julkaistu vastikään viime vuonna ja tänä vuonna 2, toinen tapausselostus ja toinen oli sitten tämmöinen koko kaikkien Suomen potilaiden selvitys. Ja tuossa on muutaman vuoden takaa yksi harvinaistutkimus, tämä on tuolta endokrinologian alalta. Tämä oli diagnoosi, joka oli hukassa 30 vuotta ja sitten kun mä lähdin sitä kunnolla selvittelemään ja
maailmalla kahden eri tutkimusryhmän, hollantilaisen ja yhdysvaltalaisen sekä niin ja vielä ruotsalaisenkin tutkimusryhmän yhteistyönä. Me sitten 10 vuoden aktiivisen tutkimustyön jälkeen me saatiin diagnoosia julkaistua tämä 3 vuotta sitten. Tämä on sitten sitä mun yleissairaustutkimusta, jossa jota me on julkaistu tänä vuonna 3 julkaisua jo osoitettu taudin niin kuin mekanismeja uusia, joita ei ole aiemmin tunnettu, ja sitten me on osoitettu, että yksi, joka on kansainvälisesti oletettu, että tutkimusmenetelmä on hyvä tämän leikkauspäätöksen teossa, niin me osoitettiin se kuukausi sitten, että näin ei ole, että älkää vaan tehkö vääriä tutkimuksia potilailla, ja vastikään sitten, tai tämä on juuri tällä viikolla hyväksytty julkaistavaksi meidän väitöskirjatutkijan ensimmäinen julkaisu, hän on tämä Eeva Kokko, ja meillä on toinenkin väitöskirjan tekijä Marianna Viukari tuolta Helsingistä, ja näitä me palaveerataan säännöllisin välein. Meillä on erilaisia videopalavereita useita kuukaudessa näiden tutkimusprojektien ympärillä. Tähän liittyy vielä se, että mä olen itse rakentanut tänne Tampereelle kansallisen referenssikeskuksen, että missään muualla yliopistosairaalassa Suomessa ei tämän sairauden leikkausta edeltävää tutkimusta tehdä, kun täällä Tampereella meille tulee koko Suomen primaariaaltoistorakselliset potilaat selvitykseen, kannattaako ne leikata, ja tässä on miten meidän potilasmäärät on lisääntynyt vuosien mittaan, että tänä vuonna tulee vähän reilu 70, vaikkakin korona on häirinnyt tätä toimintaa aika pahasti, ja tämä määrä tulee luultavasti nyt lähtemään vielä suurempaan nousuun, kun on opittu, että tämä on hyvin yleinen sairaus aiempaan verrattuna, ja tämä syö mun harvinaisresurssia todella paljon, kun mä olen tästä itse niin vahvasti, kun olen rakentanut tämän ja olen vastuussa tästä kansallisesta toiminnasta. Mutta edelleen sitten niin kuin takaisin tähän selvään harvinaistoimintaan, niin tutkimuksen, tämä oli äsken jo, niin anteeksi, tämä on vähän samaa diaa, jatketaan nyt. No joo, me ollaan rakennettu, tehty sisältöä. Mä oon tehnyt harvinaissairauksien taloon tuonne Terveyskylään aineenvaihdunnasairauksista kuvauksia, ensihoito-ohjeita, omahoito-ohjeita. Ensihoito-ohjeet on ammattilaisten puolella tuolla pro-puolella, johon te ette pääse sinne, vaaditaan ammattilaistunnukset, mutta että siellä yleispuolella harvinaissairauksien talossa on paljon tekstiä, on osalta oltu tekemässä, ja Leena on tehnyt aivan valtavasti työtä sinne sitten sen niin kuin standardoimiseksi, että se on helppo lukuista, että se on niin kuin, se sivusto on niin kuin käytettävyydeltään hyvä, ja siihen niin kuin harvinaisyksiköiden hoitajat on yhteistyössä tehnyt erityisesti Helsingissä ja Tampereella todella paljon työtä, loputtomasti työtunteja. Lisäksi Leena on ylläpitää meidän TAUSin kaikkien harvinaissairauksiin perehtyneiden lääkäreiden listaa siellä. Se ei ole teille saavutettavissa, vaan se on ammattilaispuolella, jotta lääkärit pystyvät konsultoimaan tarvittaessa oikeaa henkilöä. Eli se on siellä pro-puolella. Nämä ainakin niin kuin on ollut semmoisia isoja lisätöitä tässä muun ohessa. Samoin me on tässä vuosien mittaan onnistuttu Helsingissä ja Tampereella perustamaan tämmöisen kaupallisen laaturekisteritoimijan BCP Medicalin avulla osaksi meidän sairauskertomusjärjestelmää harvinaissairauksien rekisterin, jossa on meillä Tampereella 100 potilasta. Se ei ole koko talossa käytössä, mutta niin kuin, ja se on kesken sen edistäminen. Helsingissä siinä samaisessa rekisterissä on jo 1000 potilaita. Se on saatu vähän enemmän käyttöä, mutta ei se sielläkään ole niin laajassa käytössä kuin toive olisi. Ja me tällä hetkellä keskustellaan kovasti THL:n ja harvinaisyksiköiden kesken niin kuin harvinaissairauksien rekisterin saamista valtakunnalliseksi, plus sitten monessa sairaudessa, nyt kun Suomessa on käynnistymässä, tai niin kuin usea osaamisyksikkö on pääsemässä, aiemmin on ollut ja on nyt uusia pääsemässä tuonne Euroopan referenssiverkostoihin, puhutaan tämmöistä ERN-verkostoista niiden jäseniksi, ja siellä olisi tarkoitus kerätä kansainvälisesti tietoa potilaista, mutta juridiset ongelmat, tietosuoja-asiat on suuri ongelma, ja Suomessa on suuria ongelmia, että me saataisiin potilaiden tietoja näihin
jotta me saataisiin niin kuin harvinaisista enemmän tietoa kansainvälisesti, mutta katsotaan, miten sekin asia etenee, mutta näitä me pyritään edistämään. Lisäksi mä olen tehnyt hyvin paljon viimeisen 10 vuoden aikana TAUSissa ja pyrkinyt kansallisestikin viemään uusia diagnostisia konsteja laboratoriopuolella eteenpäin. Me etsitään, mistä tiettyihin sairauksien diagnostiikkaan saadaan konsteja. Tämä on hyvin työlästä ja hyvin paljon esimerkiksi aineenvaihdunta sairauksissa ei ole olemassa suomalaista laboratorioa, joka pystyisi tekemään diagnostiikkaa, jota me tarvitaan sairauden diagnoosin tekemiseen. Onneksi meillä on todella hyvä geenitutkimustalo, kaupallinen talo Blueprint Genetics Suomessa, joka on erittäin tärkeä yhteistyökumppani diagnostiikan suhteen. Jokaisessa maassa ei ole tämmöistä etua, että omasta maasta saa omalla kielellä niin hyvää palvelua kuin mitä me saadaan tästä kaupalliselta toimijalta. Lisäksi meillä on erilaisia, pyritään järjestämään tiedotustoimintaa. Se on tietysti myös oma haaste, mistä semmoista lähdetään tekemään, mutta tässä on esimerkiksi, me tehtiin tämmöinen ensin Aamulehden kanssa, tässä on siitä pari vuotta sitten, hetkinen, reilu vuosi sitten kesällä, fruktoosi-intoleranssista ja tämän yhden tapauksen julkistamisen jälkeen tuli äkkiä muutama uusi aikuistapaus, kun tätä on pidetty lastensairautena ja kollegoillakin on paljon käsitys, että ei tätä niin kuin aikuisilta voi löytää ja ne perusteet, miksi millä sitä perustellaan, että ei voi löytää, niin ne on ollut vähän virheellisiä. Sekin liittyy siihen, että Suomessa ei oikein aikuisia hoitavissa lääkäreissä ei oikein ole näitä aineenvaihduntasairauksia selvittäviä lääkäreitä minun lisäkseni ollut Suomessa ketään muita. Sitten me tehtiin myöhemmin toinen Ylen kanssa kampanja ja toinen mun potilas Anne Leskelä halusi tulla esiin, ja jotta muutkin voisi saada diagnoosin. Sen jälkeen on ympäri Suomen soinut meillä puhelin ja aika paljon tuli, ainakin mä väittäisin, että noin 15 diagnoosia saatiin lisää Suomeen tätä sairautta aikuispotilailla. Ja mulle on niistä joitain tullut, mutta kun niitä on Ouluun ja Helsinkiin ja Kuopioon ja ympäriinsä mennyt sitten diagnosoitavaksi, niin me ei tiedetä niistä varmuudella kaikkia. Kaikki tietenkään, jotka otti yhteyttä, niin ei ollut todellisia tautitapauksia, mutta että paljon tehtiin selvittelyjä ja saatiin diagnoosi. Ja tämän projektin perusteella yksi, mikä meillä on harvinaisyksiköiden kesken myöskin agendalla, on se, että harvinaissairauksia, jotka voi akutisoitua ja johtaa ensiapukäynteihin, niin niissä pitäisi olla strukturoidut samankaltaiset riskitiedot. Ja tässä on muun muassa tuohon äskeiseen sairauteen riskitietoja. Mä oon sitten tarvittaessa, kun ympäri Suomea on sitten kyselty, että joo, teillä nyt löytyy tämmöinen, niin mä oon jakanut. Että mä nyt olen laittanut tämmöisen, tätä ei ole sovittu kansallisesti, että se pitäisi olla tämmöinen, mutta niin kun, tämä on tässä vaiheessa yhden sairauden riskitietoja, tämmöisiä riskitietoja olisi hyvä olla useammasta sairaudesta. Niitä akutisoituvia sairauksia, haastavia on noin 50-100, mutta mieluummin ehkä se 50 näistä tuhansista harvinaisista sairauksista. No meidän potilastoiminnasta, kun meillä ei siis niitä nähdä, mutta niitä lähetteitä tulee, niin tässä näette, että meidän lähetemäärä siitä, kun me on aloitettu ensimmäisenä vuonna, oli noin parikymmentä, toisena vuonna 40, viime vuonna 60 ja tänä vuonna on tullut 73 lähetettä, että tämä tasaista vauhtia kasvaa ja jokainen lähete on hyvin haastava. Siis mikään lähete ei ole helppo ollut tähän mennessä oikeastaan. Ja niin kuin ne vaatii paneutumista ja paljon aikaa ja välillä minulla on mennyt ehkä pahimmassa tapauksessa minulla on mennyt 2 kuukautta, kun mä olen perehtynyt potilaan kaikkiin tietoihin ja ennen kuin me on pystytty järjestämään siitä palaveri, jossa meillä oli toisen yliopistosairaalan väkeä mukana. Ja se niin kuin, että jos 2 kuukautta perehtyy yhteen tapaukseen ja niitä tulee lähetteitä 72, niin onneksi ne ei kaikki ole yhtä vaikeita tai minulta loppuisi työn niin kuin mahdollisuus hyvin nopeasti. Että kyllä nyt tietysti paljon suoraviivaisempia on valtaosin, mutta osa on hyvin haastavia. Ja niin kuin mainittakoon näissä haastavimmissa, niin usein on niin, että ne täytyy viedä tutkimusryhmille ja ne diagnostiikka-asiat ja ne
ei ole tiedossa, kuinka monta vuotta tulee menemään vielä diagnoosin tekemisessä. Ja edelleen nämä viedään siis hoitoyksiköille, ei näitä ei selvitellä yleensä juuri koskaan täällä meillä harvinaisyksikössä. Ja toisaalta näistä lisääntyvistä lähetteistä, niin 99% me on tehty jatkosuunnitelma, että yhteen olen lausunut, että meillä ei ollut kyllä nyt aiempaa lisättävää mitään. Näistä yhteydenotoista, että näitä kirjeitä paperilla, sähköpostilla tulee aika paljon ja yleensä Leena esikäsittelee niitä ja samoin kuin puheluita ja toisaalta myös kollegat soittaa omasta sairaalasta ja muista sairaaloista ja kyselee asioista. Ja niihinkin menee aika paljon aikaa selvittelyihin. Aina kun kollega soittaa, niin se asia voidaan kohdentaa varmemmin juuri siihen henkilöön, että kun meillä on silloin jo lähete varmasti tai seurannassa se kyseinen henkilö siellä kollegalla, niin me voidaan mennä henkilötietoasioissa konsultoinnin perusteella potilaan tietoihin, mutta että niin kun, jos asiakas soittaa, niin silloin sitä ei voida. Tässä on myös taulukko siitä, että mistä nämä meidän lähetteet tulee. Nämä vaikeat asiat pyörii kylläkin yliopistosairaalassa ja meillä on valtaosa on joko omasta ja muutama muista yliopistosairaaloista lähetteet, jonkun verran keskussairaaloista, jossa myös on haasteita näiden kanssa, jonkun verran terveyskeskuksista ja ihan yksittäisistä työterveyshuollosta tai yksityiseltä, mutta yksityisen kohdalla sitten täytyy taas miettiä, että onko meillä maksusitoumus viedä asioita eteenpäin. Näihin meidän kokouksiin, mitä me järjestetään lähetteiden perusteella, niin osallistuu, tässä on lyhenteitä eri erikoisaloista, en ole kirjoittanut niitä kokonimiä, mutta niin kuin käytännössä kaikki sairaalan erikoisalat osallistuu jossain määrin meidän diagnostisiin ja hoidollisiin palavereihin, ja niin kuin se tarkoittaa juuri sitä, että harvinaisia sairauksia hoidetaan ja diagnosoidaan kaikilla erikoisaloilla, ei vain täällä harvinaisissa, vaan täältä me levitetään se sitten se käytännön työ näille kaikille, milloin kenenkin erikoisalaan mikäkin tilanne kuuluu. Ja sitten meillä on ollut Britanniasta Cambridgein yliopiston tutkija mukana videopalaverissa kaikista muista oikeastaan yliopistosairaaloista. Kuopioon ei ole ollut vielä niin kuin videoyhteyspalaveria, mutta myös keskussairaaloista. Ja sitten meillä on Barcelonaan sinne neurologian tutkijoihin myöskin yhteys. Tämmöisiä ainakin, mutta itse asiassa tätä voisi kyllä laajentaa, että on aika nopeasti heitetty lista. Nämä meidän monialaiset palaverit on ollut tämmöistä 10 per vuosi tähän mennessä, mutta tänä vuonna on tullut valtava rypäs näiden järjestämisiä, ja se on vaan lisääntymässä. Mulla on edelleen nytkin pöydällä yksi lähete, joka pitää tähän lisätä. Ja nämä työllistää Leenaa erittäin paljon, eri asiantuntijoiden saaminen saman pöydän ääreen on todella työlästä. He ovat kiireisiä ihmisiä, ja kalentereiden yhdistäminen on todella työlästä. Ja myöskin ne palaverit, ne on aika haastavia, plus niiden seurauksena tulee paljon paperityötä tehtäväksi, jotta sitten asiat menee eteenpäin. Äsken jo mainitsin näistä harvinaissairauksien eurooppalaisista verkostoista, ja tämä ei ole ihan täysin ajantasalla, mutta tässä on nämä 24 harvinaisverkostoa, joita niin kuin Euroopassa on viety eteenpäin, ja meillä TAUSissa on aiemmin ollut jo tuo lihastutkimusyksikkö mukana eurooppalaisessa verkostossa, samoin kuin tuo lasten syöpätautien yksikkö. Ja nyt sitten uudessa haussa mä tiedän jo, että neurologian tämmöinen kolmoisverkosto, jossa on Helsinki, Turku ja Tampere, niin se on päässyt läpi, mutta se tulee vasta ensi keväänä virallisesti varmaan eteen. Samoin aineenvaihduntasairauksissa me on muodostettu tämmöinen trio Turku, Tampere, Helsinki, joka on menossa läpi ja sen osana tällä viikolla muun muassa minua päätettiin, että mä oon yhdessä asiantuntijaryhmässä sitten tuolla Euroopan tasolla, ei tämän ERNin kautta, vaan sitten sen tutkijaryhmittymän kautta.
Ja sitten myöskin aikuisten harvinaisten kasvaimien tai syövien osalta TAUS on verkottoitunut Turun ja Helsingin kanssa omaksi verkostokseen tuonne Eurooppaan. Tässä on kuva Terveyskylän harvinaistalosta, jonne voi mennä tutustumaan, mitä sieltä löytyy, tietoa eri asioista, klikkailla vähän, minkälaista tautiryhmätietoa ja muuta sieltä voi löytää. Sitten se tauti harvinaissairauksien rekisteristä lyhyesti se näyttää, että tämä on tämmöinen pilottiversio, jossa ei ole yhtään todellista potilasta, mutta että sinne kirjataan. Siellä ei kenenkään nimi näy tietosuojasyistä, kukaan lääkäri ei muista kenenkään henkilöturvatunnuksia ulkoa, niin tällainen on se salaus, että ei kukaan saa mennä sumeilematta katsomaan, ketä täältä löytyy. Sinne tulee tämä ICD-koodi, diagnoosikoodi plus sitten nämä orfakoodit tarkentavat ja erilaisia listauksia siitä sairaudesta. Tässä on se, miten sinne mennään sinne ja sitten siellä on erilliset lehdet, kuka sen ilmoituksen tekee. Sinne tulee tämmöinen kliiniset tiedot, mä näytän kohta, geneettiset tiedot, joka ei vielä ole toiminnassa ja samoin jos ihmisestä on tehty leikkauksia, otettu niin kuin kudosnäytteitä, niin niistä sinne saadaan lista jatkossa, mutta ne ei ole vielä käytössä. Sinne kirjataan, mihin sairausryhmään kenenkin sairaus kuuluu ja milloin diagnoosi on tehty, nämä ICD-koodi, orfakoodi, onko diagnoosi kuinka varma, milloin oireet alkoivat ja onko jotain epätyypillistä ja niin edespäin, onko suvussa samanlaisia sairauksia, saako tarkennettua hoitoa tällaiseen sairauteen ja tämmöisiä tietoja sinne kirjataan. Tämä on osa sairauskertomusjärjestelmää. Tämä on yhtä tiukasti salattua tietoa kuin mikä tahansa meidän sairaalan potilastieto. Tässä on niistä geneettisistä tiedoista, mutta tämä ei niin kuin vielä ole missään päässyt vauhtiin. Ja sitten vielä biopankkinäytteet tullaan kirjaamaan jatkossa tänne samaan. Tässä oikeastaan tämä 3 vartin esittely meidän asioista. Kiitos mielenkiinnosta ja toivottavasti saatiin ymmärrystä siitä, minkälainen tämä meidän tehtävä ja työkenttä oikein on. Täällä on kommentoitu yleisö tämmöisen Slido-työkalun avulla, että onpa kiva kuulla esitys, ymmärtää paljon paremmin, milloin voi olla yhteydessä teihin ja miten terveydenhuollon näkökulmasta asiat menee. Kiitos. Sitten täällä on kysytty alkuvaiheessa, että missä tilanteessa kautta tapauksissa harvinaissairauksien yksikköön pääsee. Haluatko ihan lyhyesti vaan niin kuin koota? Sähän kerroit kyllä tästä jo esityksessä. Niin, se oli vielä ehkä tiivistetysti, että jos henkilöllä on sairaus, on löydöksiä siitä, ei pelkästään oireita, vaan että on löydöksiä ja varsinaiseen diagnoosiin ei ole päästy. Usein kyseessä on juuri, niin kuin sanoin, niin ja mieluumminkin meidän käsittelyä tulee semmoisia, joilla on löydöksiä jo vaikka useammasta elinjärjestelmästä, kuten samalla henkilöllä yksi lähete esimerkiksi tuli vastikään, hänellä oli munuaisten toiminta loppunut, hänellä oli neurologinen sairaus, joka oli tulkittu MS-taudiksi yleiseksi sairaudeksi, hänellä oli pernasuuri, hänellä oli vaikea tämmöinen lihasongelma, lihasten nykiminen, hänellä alkoi olla 4 eri elinryhmästä hankalia löydöksiä, joille ei ollut yhteistä selitystä ja nyt hän on niin kuin ohjattu sitten geneettisiin selvityksiin. Meillä on aika selkeä ajatus, mistä taudista, tai siinä on muutama sairaus, joka voisi selittää tämmöisen taudin. Epäillään kertymätautia, joka vähitellen pahenee. Ja vielä, että milloin ei, että jos ihmisellä on vain yhden elinryhmän sairaus, että jos se on maksasairaus, niin silloin vatsan alueen lääkärit hoitaa ne asiat. Joo. Onko siinä tapauksessa mahdollista vaikka just soittaa Leenalle, jos ei ole hoitavaa yksikköä ja kysyy siihen vaikka neuvoa, että... On. Joo. Silloin niin, voi näin tehdä. Joo. No sitten täällä on, että ymmärsinkö oikein, että ERN on joku maailmanlaajuinen osaamisverkosto,
Miten se näyttäytyy yksittäiselle harvinaissairaalle? Entä tunteeko lääkärit sen? Siinä taisi olla kolme kysymystä. Otas mennään yksi kerrallaan. Kyllä. Eli, täällä onko on maailmanlaajuinen? Niin. Ei. Se on Euroopan laajuinen. Joo. Mutta tietysti tämmöiset asiantuntijat, jotka joko tekee kansainvälistä tutkimusta tai kuuluu näihin verkostoihin, niin heillä on kyllä sitten, hehän on puolestaan verkostoitunut sitten maailmanlaajuisesti, että eihän niin kuin Eurooppa riitä. Osa sairauksista on niin harvinaisia, että ja sitten me tiedetään tilanteita, jos esimerkiksi joku sairaus on yleinen Japanissa tai Aasiassa tai joku on Yhdysvalloissa tai joku on Euroopassa, niin tarvittaessa yhteydessä ollaan siihen suuntaan, mistä tietoa löytyy. Se oli vastaus ensimmäiseen kysymykseen. Katsotaan nyt, toinen oli, että... Laitatko Tanja vielä sen kysymyksen? Sen Ern. Toinen ainakin oli, että tunteeko lääkärit sen? Oli ei vielä. Joo. No otetaan sitten, meillä aika juoksee, niin vielä täältä, että onko harvinaissairaiden ensisijainen hoito erikoissairaanhoidossa tai missä tilanteessa terveyskeskus voi konsultoida harvinaisyksikköä? Hyvin monien harvinaissairauksien suhteen seuranta siirretään terveyskeskukseen silloin, kun tilanne on stabiili tai niin kuin, et ei lähellekään kaikkia harvinaisia ei seurata yliopistosairaaloissa tai keskussairaaloissa, vaan ja se niin kuin liittyy siihen valtavaan paineeseen, joka yliopistosairaaloissa, keskussairaaloissa on potilasmäärän suhteen, erityisesti niin kuin tavallaan aikuispuolella. Ja niin kuin se liittyy hoitojen, seurantojen niin kuin osittain sopimuksiin ja järkevyyteen. Sen joutuu asiantuntija tapauskohtaisesti miettimään. Mutta konsultoida voi. Joo. Kiitos vielä paljon, että pääsitte kertomaan yksikön toiminnasta ja me voitaisiin jatkaa täällä sitten ohjelmassa eteenpäin. Kiitos Pasi ja Leena. Kiitos teille.